Mene sinne, mene kiipariin, mene kaveriin, mene kaveriin. Ja se kaivo, oot se kaivossa, minä olen laivossa, minä tulin sieltä, minä tulin raivosta. Minä tulin sieltä isosta kaivosta. Onko se Ossi vielä puhunut? On näköjään. Minä tulin kaivosta. Minä tulin kaivosta, minä tulin sieltä. Minä tulin kaivon kautta, minä sanon sulle. Pitkä sä oot nolo? No minä oon kyllä nolo. Minä tulin rastikulma, niin minä tulin sieltä. Tultiin kaivosta isossa laivossa, Tuota. Missä minun puhelimu on? Se on varmaan tuossa. No Tere, otahan siihen niin 4 kassia ainakin. 4, mitä? No otan niitä kasseja, lyöt sinne kasseja. Vestiä otetaan 10. 10 vessa. Punainen, onko se sininen? Punainen. Karihan teillä kasinoista niin paljon rahaa, niin. Tänne ruotta vittu mitä mä kasinoin. Raittaa. Kari teillä kasinoista rahaa, niin. Kari teillä sitä kasinoista niin paljon rahaa. Tänne ruotta juutalaisista perillä. Helvetin sitten en ole kasinon kanssa. Se on Casino Keiri. Casino Keiri on tosiaan. En minä tiedä teinkö minä, mutta heterosta tuli. Mikäs se oli siellä Kiuruvenkämpillä se laittoi sitä tulista kastiketta. Niin mitä? Minä en muista mitä akkoja ne oli vittu. Sehän toisella sellainen pipokässä se vähän pullempi, niin sillä oli rintasyöpää sillä oli. Ja sitten oli se toinen, niin sillä laittoi sitä tulista kastiketta. Niin, no Kajaanista vissiin. Oliko ne Kajaanista? Ihan mukavia tylläröjä on. Mutta se toinen, mikä aletti sitä tulista kastiketta, se oli ihan källisä. Se seikkoli, sehän rupesi seikkoilemaan. Valtion kyville hänen lähti lopulta, kun katsi sille terassille. Niin tuliko niillekin pulleista? Tuli. Valtion kyville hänen lähti. Nehän rupesi poliisit lopulta niinku vittuuntumasta meidän tuohon. Koko aika vittu polli. Viinoja, niin sitten yöllä sottiin. Ei vereisyyksiä ole tullut kerrota, koska jos vereisyyksiä olisi tullut kerrota, sä ei kuollut. Heinti lähtee heti. Siinä ei vaikuta mitään, jos vereisyyksiä tullut, sitä ei pysty pelastamaan ollenkaan. Ei tässä kerrota siinä vaiheessa, jos vereisyyksiä tullut, että jos se tulee, niin se on karu kohtalo se. Toivottavasti ei striimissä tule se, että... Sampe mulle laittoi viesti, että minä ihmettelin perkele, kun Mutsiluonut oli niin... Sitten Sampe oli laittanut Instagramiin mulle viesti, että potto saa verensyöksy. Että ei vittu, ei potta. Ei se verensyöksy ollut. Mutta sitten minä selitin perkele Sampelle, että jos on verensyöksy, siihen kuolloo minuutissa, maksimissaan 2 minuuttia. Toivottavasti ei ikinä striimissä tule, että se on niin karunäköinen juttu, että... Veri länttää saatana joka reiästä. Se on veren purkkautuma tulee, niin se lenttää sen veriin. Sehän ei ole semmoinen se verensyöksy, että se pikkusen tulee, vaan se lenttää nokasta, korvista, suusta, persistä. Se lenttää painolla joka suuntaan veri. Niin se on. Se on niin hirveä tapahtuma, että... Montako sopia laitatte mulle niin... jos minä painan niin suorassa lähetyksessä niin puukon karin sydämestä läpi? Ota elinkautisen siitä niin. Montako sopia laitatte? Minä painan puukon suorassa sydämeen ja ota elinkautisen pankkistuumin niin. Montako sopia? Onko mulla vittu
Miten mulla pystyy olemaan niin... Oliko mulla perkele niin... Oli mulla näköjään kokaini jo taskussa. Missä? No niin, hyvä. Hyvä, no hyvä. Nyt oot selvä. Joo. Hyvä. Nyt oot selvä kaappana. Kato, näin nopeasti se kaveri muuttuu. Visio. Käy vähän kaapassa ensin. Ei kun vittu se kaappa. Traksi pitää. Kohta on kaappahata tullut kohta. No niin, niin. Voi vittu. Helppo herätys. Sitten tuli vähän semmoinen nolohetki, että se on sama aikaan niin kuin meikäläinenkin. Sitten aika oli sinne päässyt tekemäksi. Niin en maininnut koko asiasta mitään. Eiku vittu, sanohan minä että tuli väärä. Mikä vittu se Olli Mikkilä, se päässyt teki, niin minä sanoin sille, että minun piti laittaa sossuun sen viesti, mutta tuli vahingossa ääneen se viesti. Sitten se ymmärsi, että kun minä sanoin, että minä vähän humalassa olin ja tällaisena. Ymmärsin. Silloin puhasin maksa-arvot oli 8 kertaa koholla. Normaalisti on jotain. Maksa-arvot on normaalisti mieleen joku 50, 45 vai 50. Mulla oli 800 ne maksa-arvot, kun ikävä maksatesseistä ja tällainen verikokkaita tuommoista. Kato tässä niin ihan lähiaikana. Tämän viikonlopun jälkeen. Niin. Niin. Katsotaanpa sitten. Katsotaanpa sitten. Tänne otetaan pikkusen ja huomenna löysytellä ja tällaisen. Niin. Katsotaanpa sitten. Maanottaa uusi päivä ja uusi vuosi ja tällaisen. Niin. Kyllä me pystytään. Vaan siinä pitää olla mielenlujuttaja vituusti. Kyllä me pystytään. Mielenlujutta pitää olla saatana. Välillä polttaa kannabista ja tällaisen, mutta sitten ei mitään hummaa. Kokaiini jätetään ehkä. Ei sitä voi itse polttaa. Tai alkoholi. No, alkoholi. Viinaa juo. Alkoholi ja kaljaa. Välillä polttaa, mutta ei mitään muuta. Me Peetteen Karin kanssa kerrosta. Annattaa esimerkkiä, niin. että lähtee niin. pystytte lopettamaan. Niin. Ilman mitään saattaa minnostahoitoja. Niin. Niin se on. Se alkaa. 2 keläkkä, niin tää selvinpää. Kari, jos se on tuossa selvinpää. Vitustako minä tiedän, missä me panon? Vitustako minä tiedän, missä panon? Eikö sulla ollut se ponnen mudenaa? Oli se jo. Se aina keittiön pöydässä se puonainen pistä pänniin. Oli se joskus. Joku chatissa joku vittu niin, että se puonainen pistä pänniin. Oli se joskus vittu. Sillä vissiin lähtenyt monet poikkeet. Joo, ei sen. Se oli joskus se meni. Ei sitä ikuista pannut pitää. Se rupesi sekkoilemaan. Puonainen pistä pänniin. Kato joskus live, niin sieltä hämmöliistä pöydässä. Puonainen, missä puonainen, että pistä pännelle joku, aina vittu tolleen lipeä. Se Pannanen oli aikaisessa siellä.
Kari ihan vittu suihkussa saatana. No suihkussa. Veittekö minun kahtoo sitä Karita? Onko se kuullut sinne vitulle? No, ei vittu saa kenelle. Ei se ole mielenkiintoinen peräaukkia sukupuoli. No, kai nyt peräaukkia sukupuolia enemmän pitää niinku spekuloida, jos toisella on muna ja toisella on pillu, niin jos miehellä, erityisesti jos mies haluaa pillu, niin kai näitä voi spekuloida, että mitä siinä tapahtuu. No mitä mieltä olet? Kyllä minä kallistun vähän enemmän sanaa ladyboy-hommaa, että nyt rupesi kiinnostamaan enemmän ladyboy-hommaa. Niin, mitä mieltä olet, että kumpako sinä nyt uskot, että sitä Claudiata vai sitten Ladyboyta? Claudia. Niin, sitä Claudiata. Mieluummin ladyboyta. Niin, no sitähän minä. Pelkillä enkö sä saat sen Laudia. No sitähän minä sanoin. Mä olin 50 vuotta vanha ukko. Mutta. Sitten pitää saatana olla kunnon kännissä perkele. Niin, sinä tarvii olla se, jos sä oot pikkuhumalassa aiemmin semmonen Ladyboy tullut, niin se on sillä selvä. Pokkata. Vittu tää lapselta valkata. Herättää sitten kun Pirkkä herra, no. Ei näköjään herää Pirkkä, niin. No, minä juonut viinaa. Vittu, kato se ei sinulle kuulu paljon, kun ei juonut viinaa. Minähän juon viinaa, olen voinut juoda kuinka paljon. Pirkka. No. Mä heittää suoraan kohta Pirkka, niin se on Dexteri, niin minä veän kato tämän foliolla ympäri. Minä löin sydämen, niin se veri ei kato tirskun. Minä tein tappohuoneen tästä. Tappohuoneen teen, niin minä veän tuosta, niin mulla on foliota valmis, niin tähän on tappohuone. Pirkka ei tunne mitään, niin pettää poukalla sitten, niin tappohuone tästä tähän. Tappohuone tehdään sitten. Pirkka vaan sanoo, että ei ole. Tehdään siitä niin tappohuone. Tappohuone tehdään. Joo, mehän on otettu kalia koko ajan. Kalia on otettu koko ajan, mitä ihmistä siinä? Ei oo takintaskusentti voinut. Ne ihmettelee täällä, että me ollaan kännissä, niin mitä ihmettä siinä on? Mitä ne ihmettelee? Ei oo takintaskusentti voinut. Mitä ne ihmettelee? Että me ollaan kännissä. Mitä ihmettä siinä on? Ei ole kännissä, ei pysty mittaamaan, ei ole promillemittarekin, se on tuolla ajan toisella puolella. Eli niin. Ei ole ikinä oltu kännissä. No ei se mitään. Ei me sitten oltu. Eikö sitä kännissä ollut? Oliko tämä se mikä minä nuotion nakka, se paskahtuu? Onko tämä se sama? Onko tämä joku eri? Se ei ole sama. Eikö mikä se paskahtuu, niin millä se on? Missä se on se mittas? Ei, teillä on Kari 15. Kari 15 euroa tipahti näitä. Kari 15 euroa tipahti täällä. Kari 15 euroa tipahti hangista. No ei, mutta en minä Karin suuhun, mutta Karin persissä laitetta 500. Ja Kari, tässä on nyt niin. 500 euroa. Kari 500 euroa. Suoraan persen vaikka menee 500 euroa. Sinne mennä. Sinne meni.
Siinä on 15 euroa perse, suoraan persepaus. Persepaus. Onko se ihan vitu koo? Hasta vittu. Assa. Vitu hintti, satana. Sinun Arvona. persepaus saa 15 euroa. Missä? Sinun persepaus. Ei, paljon. 15 euroa.